kaikille. Tälleen Sims 4 sadan vauvan haasteessa. Ja täällä ehkä nyt pian, niin tämä Bianca varmaan taas ikääntyy. Ja jo pari taitoa jo kolmosella ja vielä yksi pitäisi saada kolmoselle. Joo, katsotaan. Sitten tulee. Niin. Joo. On. Kasi. Kasi. Ja kasi. Okei, teillä on kaikilla kasi. Eli ei noussu. Mitäs sulla on? Sä voisit oikeastaan pelaamaan palikkapeliä. Pelaamaan palikkapeliä ja sitten sä voit mennä kai suihkussa ja sitten puhdistat sen jälkeen tuon. Ja sulla Aila, niin vaikka päivästä ja sitten katsotaan lasten kanavaa. Noin, minne se nyt on tuolla? Postelioni. Tänne. Niin. No niin, kuinka teillä on nyt läksyjen laita. Sä voit tehdä läksyt. Tee läksyt siitä. Sitten sinä myös. Sä oot vähän liian kiireä vielä. No se tulee tuossa nyt sitten. Joo, siinä tulee hupia. Ylös. Noin, hyvä. Tee läksyt. Ja sitten sinä kans voisit tehdä ne läksyt siitä. Okei. Tuossa tuokiossa. Hyvä. Mahtavaa. Niin. Niin, tuppas tänne. Vaihda ideoita. No niin, kokeillaan jos saadaan. Sitten. Joo, ei nyt, valitettavasti. Kuvaile uutta ideaa. No niin, sä oot siellä nukkumassa, joo. Voisit sitten mennä sen jälkeen syömään pikkuusen, napostelemaan. Sä et kyllä tee. Teet niitä nyt lisätehtäviä. Teet lisätehtävät. Niin sitten raskaustesti tehdään heti tuosta. Katsotaan, saatiinko pulla uuniin. Toivotaan. Jos ei saatu, niin sitten muuta kuin yritetään uudelleen. Jes, ollaan. Hyvä. No niin. Sitten voit mennä nukkumaan sen jälkeen. Niin. Se oli aivan innoissaan. Mahtavaa. No niin, pääs nukkumaan siitä.
Juttelin lempiväreistä, kuorma-autoista. Niin, ja sitten perheen äidillä ihan joo, korvataan tuosta sitten luuttua. Tuosta ja sitten voisi kokkaa lisää tänne jääkaappiin hieman. Tehdä noita tuosta juhlakoko. Janikalta pyydetään kynttilapua tuosta. No niin, Bianca ikääntyy tästä. Niin, noin. Niin, tuppas puhaltamaan kynttilät tänne. Niin, siitä niin hyvä. Hyvä. Laitan kynttilät heti uudestaan tuohon. Noin. Niin, Biancasta tulee lapsi. Ja katsotaan. Tuo, okei. Älykäs. Täältä tuo. No ei yhtään mitään. Tuo. No voi hittoa. Tuo. Ei. Ei. Tuo, okei. Okay. Tästä. Tuo. Okei. Okay. Se on hurmuri, lapsinero ja siisti. Okei. Okay. Sitten Bianca, sä voisit tehdä ne läksyt heti ensimmäisenä kouluun. Sä kans jaa, sulla ei ole koulua. Selvä. Ei sitten. Sä voisit sitten vähän siivoilla täällä sitten. Siivattua. Voisit sitten siivoa kans. Tuo sitten. Ja nää vois sitten ahkeroida, opiskella ahkerasti. Noin, katsotaan. Kasi. Kasi ja kasi. Sitten kasin oppilaita. Okei. Sä voisit mennä vähän vaikka pelailemaan. Pelaa palikkapeliä. Sulla on. No ja sitten mitä sulla on? Sä oot leikkisä. Voisit mennä vessaan siitä. No täällä on kyllä nyt teini. Yksi pari teiniä, niin voitais kyllä mennä. Tunne. Joo, pari teiniä on, niin. Mennään tänne sitten. No joo, onko tää mihinään vessaa, mihinkä vois mennä? Täällä ei oo kyllä yhtään oo vessaa missään. Joo, Anmari. Moi. Anmari. Moi moi. Voitais mennä vaikka
tuonne vaikka museolle. Mennään yksistään. Katsotaan, onko tää ketään. Pitäisi jo valmiiksi vähän jo kattella. Seuraavaa isäherokasta. Tässä. Mitäs tää nyt on? Okay. Toi mitään. Onko tää ketään? Missään? Mitä näytä olevan? Ainuttakaan. Mitään ketään. Ei näytä olevan. Ainuttakaan. No tuolla on kyllä joku. Kuka se on? Rasmus Tukiainen. Teini. Hän voisi ottaa tuonne. Vaikka. Mä saimen. Tuossa saimme tänne. No joo. Sä voisit esittäytyä ystävällisesti sille. Niin. Esittäydy ystävällisesti sille. Aina. Hyvä. Sitten tutustu. Tää vois mennä kotiin. Niin. Näitä valokuvia. Intolan lempisomesta. Ja sitten puheeksi työnteko. Kysy pelehtimisestä. Näitä valokuvia. Keskustele syvällisesti. Kiuaruille. Esitä kovista. Esittely suosikkiresepteistä. Ja imitaatio. No, mitäs se nyt oli? Oliko se mitään erikoista? No ei tää ollut yhtään erikoista. Siellä on. No niin. Juttele. No niin. Ja se on hyvin. Niin. Sitten nyt keräilille tuo. Se on TV:tä. Jatka itse varmaan maalausta. Et tuon kanssa juttelemaan. Tuonne. Sä oot vessassa. Tai pitää mennä vessaan. Kävää sen veskissä. Joo. Sä voit mennä ensin vessaan siitä. Pääsee ensin veskissä ja sitten sä voit mennä sitten kans sitten sen jälkeen vessaan, kun sä oot syötyä. No joo. Siellä on vielä yksi teini jää tuonne. Niinku sisaruksien kanssa. Täältä voi saada jonkun. Jonkun jaa. Mika Hakkarainen. Popa Pancakes. Tässä täällä on. Markus Tukiainen. Kuka tämä on?
Vai Joonas Pikkarainen? Sitten hauskasti. Moi! Tuo. Markus Tukiainen. Ystävällisesti. Siitä. Niin. Juodaan tuota teetä tuosta. Kukas tämä on? Matti Koskela. Voisi se on. Tää on romanttista, olen kehu ulkonäköä. Aina. Joo. Vipoista. Uskottelen viettelevästi. Niin. Ah, siinä. Sitten voitais tota tingitään vähän. Tuosta. Hieman. Tästä on loppuvaihe menossa. Okei. Näin, tango. On tuo. No niin. Hei, voisit tulla tänne muuten. Ja sä voit mennä kotiin. Ja sitten ystävällisesti. Ei, kuulepas. Karim Abda al-Kader. Moi. Moikka. Innosta. Kehu sydämellisesti. Piristä päivää. Esittele asua. Löytele terälehtiä. Ota seurustele Simin. Tuolla. Tuon kanssa. Sä menet nukkumaan. Nuku. No niin. Okei. Synnyttää. Hyvä. Mahtavaa. Leikatkaa nopeasti. Tuleeko tyttö vai poika vai tuleeko yksi vai kaksi? Vai jopa kolmoset? Leikatkaa nopeasti. Sinne kommentteihin. Viestä kuuluu. Syntyy Minna. Okei, poika. Eikä. No. Oli se postelioni, eli venkaa. Venkata raaman. Sitten koolla alkavaa. Erottaako tämä mitään koolla alkavaa? Mitään. Kalle. Laita ehdokkaita Kallea. No laitetaan nyt Kalle sitten. Noin. Jaa. Kaksoset. Eikä. Joo. Kaksoispojat. Ainakin. Vengataraman. No niin, ja K. Kalle. Se voisi olla sitten vaikka... Se voisi olla sitten vaikka Kimmo. Noi. Oli kaksoset. Okei. Okay.
imetä ja sitten imetä. Ja tämä video voitaisiin tähän sitten niin kuorata nyt. Siinä on noin seitsemäntinä vaan. Joo, video voitaisiin tähän nyt sitten lopetella. Ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Seuraavassa videossa tai seuraavassa osassa. Joten se on. Siihen asti on, että moikka moi!